Teräs MC täällä ja MC Susi tietenkin. Ja tervetuloa takaisin Minecraftin juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 18. päivä. Luukku numero 18 on siis kyseessä. Ja mennäs katsoa, mitä aarrekirstusta löytyy. Joo. Timanttikuokka ja vähän vehnänjyviä. Mitä se merkitsee? Se tarkoittaa sitä, että homman nimi on maanviljely. Ja kyseessä on semmonen perinteinen viljafarmi. Vehnä kylvetään käsin ja sato korjataan käsin. Olemme ympäröineet alueen aitoilla ja portilla. Täällä siis on meitä pelto ja pari nälkäistä eläintä satoa odottamassa. Maanviljelyn aloittaminen on helppoa. Tarvitset tasaista multamaata, vehnänjyviä. Minecraftissa saat vehnänjyviä tuhoamalla korkeaa heinää tai kylistä. Kuokalla muokkaat multapalikat viljelysmaaksi. Ja huolehti siitä, että pellolla on myös riittävästi vesilähteitä. Riippuen tietenkin siitä, kuinka isosta pellosta on kyse. Seuraavaksi ympäröi viljapelto aitoilla. Ja kasvaakseen viljelyskasvit tarvitsevat tietenkin valoa. Pellon reunoille voidaan asettaa esimerkiksi soihtuja, jotta vehnä tai kasvit saavat valoa öisinkin. Elikkä saat satoa nopeammin, jos alue on valaistu. Istuta kasvit ja ei muuta kuin odota, että ne kasvavat. Ja sitten vaan kerää sato talteen. Minähän sanoin, että se on helppoa. Joo. Meidän juhannusvehnä on kylvetty. Ja nyt vain odotetaan saton valmistumista. Vehnän kylvöstä on luvassa palkinto. Että katsotaan, mitä aarrekirstusta löytyy. Arvon katsojat. Maistuva vehnä. Lumottu maistuva vehnä. Suuren moista. Mutta musta tuntuu, että tuo lehmä haluaa jotain syötävää. Kuules lehmä, ootko sä nälkäinen? Muu joo? No annetaan hänelle vähän maistuvaa viljaa. Katsokaa, nyt lehmä on onnellinen. Nyt lehmä on onnellinen. Hienoa. Hyvä on. Jatketaan. Mennään ja asetetaan tämä maistuva vehnä sillä tarkoitetulle paikalle. Tehtävä suoritettu. Toivotan kaikille oikein mukavaa keskikesän juhlan ototusta ja ei muuta kuin näkemiin.